Joo, katsotaanpas nyt jotain kysymyksiä, mitä tuolla tupaitte.comin kautta on tullut. Ja myöhässähän tämä video nyt tullut vähän, mutta että tulla niin väliä. Kyllähän on se, että kun on tuossa nyt uuden emänän tavannut, niin jokkainenhän nyt voi miettiä, että kumppako sinä mieluummin tekkö, että touhua sen parissa, vaan vastaan noita se kysymyksessä. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Lähettäpä liikkeelle nyt tästä ja kun teit ensimmäisen videon YouTubeen, päätitkö heti alkaa tupaitteeksi? No en minä kyllä päättänyt, että sehän on vaan kokkeilu ja ensimmäiset videot on kokkeilu ja siitä se vaan sitten jotain niin mopo karkas käsistä. Näin pois päin. Olet asunut Ruotsissa, mitä teet sillä? Missä muualla olet asunut? Lapsuvenhan minä nyt olen asunut Ruotsissa ja kaiken kaikkiaan 10 vuotta ja koulujakin on käynyt siellä ja näin pois päin. Ja sitten ja Suomen sisällä nyt on asunut Tampereella ja Kiuruveillä ja sitten täällä Iisalmessa ja siinäpä näin on. Oletko harkinnut muuttamista pois Iisalmesta? Itse asiassa se on aika lähelläkin se muuttaminen tuossa kesän. Nyt tässä ihan kesän kynnyksellä, mutta siihen nyt tuli pari muuttujata. Tapasin tämän tietyn henkilön ja se vähän nyt muutti kuviota, että en tässä nyt lähetäkään. Lähetäkään kyllä nyt mihinkään. Onko sinulla sisaruksia? On, mulla on 2 veljeä ja 1 sisko. Paska myrsky ja pottukoran pillupoliisi pottutarra postilaatikossa. Tuliko näistä tosiaan poliisijutut? No kyllähän niistä nyt osittain tuli, mutta ei ne johtanut mihinkään. Että ei yhtään mihinkään. Ja onhan niitä muitakin kaikkea yritetty, mutta mitkä ei ole johtanut mihinkään kuin muuta kuin minun nauru ja vittuilu. Mitä muita paskamyrskyjä viimeisen 2 vuoden aikana on jäänyt mieleen? No onko niitä vaikka mitä, virveli heittämiset järveen ja eikö noita liian joka asiasta tule, että rupesipa minä seurustelemaan tai erosinpa minä, eikö sitä nyt jonkunlainen myrsky ja kohina ja kuhina käy vähän siellä sun tiellä. Kuinka paljon fanit laittaa viestiä? No kyllä niitä paikottaa niin paljon tullut, että ei niitä kerkiä läpi käydä, kun niitä tullut vähän sinne sun tänne. Kuinka kauan editoit videota, millä ohjelmalla? Corel Video Studio XC, että mä on se ohjelma ja se nyt riippuu sitten, että paljonko niitä pätkiä nyt päivässä sattuu olemaan, mistä sitä lähtee sitä videota katsomaan, mutta keskimäärin varmaan semmonen tunti männöä aina siihen editoimissa. Mistä saat idean potturiin? No Pasi Viherahohan se ehdotti mulle, että ruppaisi näkki radiota pitämään. Oletko mielestäsi julkis? No en minä edelleenkään ole julkis, että no se riippuu taas sitä, miten sen kahtoo. Ehkä tavallaan ehkä jonkunlainen someen julkis saata olla, mutta en niinku valtakunnallisesti mitkä julkis oo. Onko sinulla suunnitelmia tulevaisuudessa? No ei tässä mitään suunnitelmia, se on ihan paras mennä päivä kerrallaan, että päivä kerrallaan vaan ja katella, että mitä eteen tullut. Onko tarinanurkkaa vielä lisää tarinoita, vai toisiko sinkkuelämä niitä vielä mukana? Vai loppuiko sinkkuelämä lyhyen? Kyllä sinne nyt niin kävi, että sinkkuelämä loppui lyhyen ja se ajan kun nyt tuossa sinkkuna oli, niin eipä sinne nyt semmosia tappauksia ollut, mistä nyt isompia tarinoita pystyisi kertomaan. Mitkä ovat tupettamisen huonoja puolia, entäs hyvät puolet? No huonoja puolia nyt on varmaan just ne myrskyt ja myrskyt ja sitten se, että ihmiset luulee sinusta tietävän kaiken videoihin perusteella ja sinun elämästä kaiken, että se on pikkurilli, kun se on kuitenkin niin pikkurillin kokoinen osa, mitä minä tänne jaan elämästä, että tietyn osa arjesta tänne jaan ja esimerkiksi, että jos videolla ei enää minun kavereita, niin se tarkoittaa, että mulla ei ole kavereita ja kaikkea muuta tämmöistä kivaa. Entä hyvät puolet? No hyviä puolia nyt on varma, että tämän kautta on tutustunut kanssa paljon erilaisia ihmisiä ja nykyisen emäntä, niin kyllä se tämä YouTube- ja somehomma on siinä osa syynä, miten minä siihen törmäsin. Törmäsin sitten tavalla tai toisella tuossa, niin miltä tuntuu jakaa omaa elämää 10 000? No ei se nyt tunnu oikeastaan miltä, että ei sitä ajattele, kun videota tekee, että tässä nyt tekisi jollekin 10 000, vaan minä ajattelen, että minä olen tässä rupaattelen jollekin ja näin poispäin. Kenet haluaisit nähdä seuraavaksi viikon tupettijana? Marko Poen tai sitten tuo Niilo22. Mutta siinäpä oli vastauksia ja
Se on sauna.